Tervehdys. Talvi näyttää tekevän lyhyen työvierailun Helsinkiin. Harmi kyllä, unohti vaan ottaa lunta mukaan, mutta ehkä sitten ensi kerralla. Yle julkaisi taas kuukausittaiset puolueiden kannatusluvut ja aika moni ehti jo kiljaista, että mahtuu virhemarginaaliin. Mutta jos katsotaan samoja lukuja vuoden takaa, niin kyllä alkaa eroja löytyä. Kokoomus on ennallaan, mutta perussuomalaiset plus 11, vihreät plus 3%, SDP miinus 4 ja keskusta miinus 5. Mikä olikaan tarinan opetus? No tietysti se, että jos kerran kuussa parkaisee, että mahtuu virhemarginaaliin, ei ehkä koskaan huomaa sitä todellista muutosta, joka kuitenkin tapahtuu. No, parissa viime mittauksessa demarit ovat nostaneet kannatusta, mutta miksi kukaan ei onnittele puolueen puheenjohtaja Antti Rinnettä? Hallitus on kuluneella viikolla ahkeroinut päätöksiä oikein. Urakalla on tullut ilmastorahastoa, perhevapaata ja hoitajamitoitusta. Mistäs nyt oikein tuulee? No, sunnuntaina pääministeri haastattelutunnilla pääministeri Sanna Marin ilmoitti, että työllisyystoimet lykkääntyvät kevät-kesään, siis työmarkkinakierroksen jälkeen. Olisiko siinä vähän paikkauksen mallia? Työmarkkinoilla sentään kemian teollisuuteen syntyi TES-ratkaisu, jossa kikytunnit on poistettu ja näin mahdoton näyttää sittenkin muuttua mahdolliseksi, kun sitä työnantajapuolellakin on tätä uutta ratkaisua kehuttu. Olisiko siis voinut ajatella, että näin viisaan ratkaisun olisi tehnyt jo silloin 2016? No, ainakin täytyy toivoa, että tästä oikeanlaista kemiaa löytyy nyt myös metsäteollisuuteen ja kaupan alalle. Yhdysvalloissa Iowan osavaltiossa demokraatit ovat viimein saaneet esivaaliensa äänet laskettua ja nyt jo sekä Jenkeissä että täällä meillä ihmetellään, että miten lausutaan, jos tämä Pete Buttigieg pärjää kisoissa yhtään tämän paremmin tai pidemmälle. No ei hätää, ehdokas itse on jo neuvonut Jenkeissä kannattajiaan, että hänen nimensä voi lausua Mayor Pete eli pormestari Pete. Eli ei kai se presidentti Petekään yhtään sen vaikeampi ole, jos näin pitkälle nyt sitten sattuttaisiin pääsemään. Iowa tai Kiova, onko se nyt niin? Nöpönnuukaa.